Ja ollaan nyt liveenä. Tervetuloa kaikille katsojille sinne Kisastudion katsomon puolelle. Eli me ollaan IoTekin Kisastudio ja tällä kertaa seuraillaan vähän AMDn live-lähetystä, mistä pitäisi tuossa 10 minuutin päästä lähteä liikenteeseen. RDNA3 näyttisten julkaisu. Ja meikäläinen on siis Mannisen Oskari. Pahoittelet kaikille, mulla on ääni vähän painoksessa, pikkusen flunssaa päällä. Mutta ei anneta sen hidastaa, ja mulla on täällä kaverina Turusta Petrus Laine. Moro moro. No, me 9 minuutin päästä alkaa AMDltä live-lähetys, niin mitä me voidaan Petrus suhujen perusteella odottaa? Ilmeisesti näyttiksi. Niin, no jos aloitetaan niistä, mitä AMD on ihan niin kuin varmistanut itsekseen, niin chiplet-arkkitehtuuri, eli siellä tulee olemaan useampi kuin yksi piiri, ainakin osa piireistä tulee käyttää 5 nanometriä, ja oliko se niin, että 50% vähintään pitäisi olla tuo energiatehokkuutta tullut lisää. Ne oli niin kuin ne AMDn lupaukset, ja sitten siinä kerrottiin jotain, että komputeunitteja on suunniteltu vähän uusiksi, ja sateenseurantaa on parannettu. Ne on mun mielestä about siinä. Ja sitten virtaliittimet tietenkin. Siinä on about se, mitä on virallisesti kerrottu tästä. Niin, eli virtaliittimistä ei ole käytössä Nvidian käyttämä uusi 12 plus 4-pinninen 12 voltin, en muista lyhennettä ollutkaan, mutta se uusi pieni 12-pinninen liitäntä ei ole AMDllä käytössä näissä uusissa näyttiksissä siis. Joo, ei ole käytössä, vaan on ihan niitä perinteisiä 8-pinnisiä PCI Express lisävirtaliittimia. Riippuu tietenkin sitten kortin TDPstä, montako niitä on. Yksi referenssikorttihan tuossa hiljattain, tai semmoisen Engineering Sample vuotinettiin, niin siinä niitä oli 2. Joo. Sitten chiplet-rakenne oli ensimmäistä kertaa, taitaa nyt olla tämmöisessä erillisnäyttöksissä käytössä. Että se koostuu useammasta sirusta, vähän samaan tapaan kuin AMD Ryzen prossut on nyt ekasta sukupolvesta asti tehnyt. Niin, no sehän riippuu tietenkin vähän, miten asiaa haluaa ajatella, että me voidaan mennä tuonne ihan voodoo-päiviin asti, ja silloinhan siinä oli voodoossa useampi piiri, mistä se koko homma sitten rakentui. Ja jos sitten vähän modernimpaa mennään, niin Xbox 360 grafiikkapiiri oli pitkään 2 eri piiriä, ja siinä EDRAM-sirullakin oli ihan GPU-toimintaa vielä sen muistin lisäksi. Eli tällaisia ratkaisuja on siis tehty aikanaan, mutta näin niin kuin modernissa ajassa niitä hirveämmin on nähty. Modernissa erillisnäyttisajassa niitä ei ole nähty. Joo. Ja no, mitä se teoriassa hyödyntää, tuo chiplet-rakenne, ei tarvitse tehdä isoa jättisirua. Teoriassa paremmat saannot tulee ehkä ainakin tehtaalta. Ei se ole vaan teoriaa, vaan ihan faktahan se on, koska se on ihan matematiikkaa se. Jep. Kuinka paljon virheitä yhdelle kiekolle tulee noin keskimäärin, ja mitä pienempiä siruja, niin sitä enemmän sä saat siitä sitten toimivia, mihin se ei ole osunut. Jep. Katso, siellä Samsahi Las Vegasista chattiin eksynyt. Iltaa vaan Samsallekin sinne. Terveisiä Vegasiin. Päässyt siellä rulettipöydästä netin ääreen. Ehkä ne laittoi se jo pois sieltä katsoa, että eiköhän tämä kaveri voi vähitellen antaa tuon ruletin seuraavallekin. Se voi olla näin. Sä kysytä, milloin alkaa AMD-striimi, niin kello 22 tasan, eli 6 minuutin päästä. Joo, tasolta alkaa se striimi. Sitten tuossa chiplet-arkkitehtuurissa tietenkin on se mahdollisuus, että voidaan käyttää vaikka useampaa eri valmistusprosessia, koska tiedetään, että jotkut osat GPUsta ei ehkä niin kuin skaalaudu, esimerkiksi just nämä muistien fyysiset liidat, ne ei skaalaudu samaan tapaan analogisina osina kuin moni muu osa, niin jos ne voi tehdä esimerkiksi huonommalla valmistusprosessilla kuin itse grafiikkaytimen, niin sehän on selvää säästöä siinä kohtaa. Sitten meillä oli jotenkin sivullakin uutiset, oli ottaa vuotokuvia näiden näyttistä ulkonäöstä oli tullut. Oliko siellä mitään yllättävää noissa vuodoissa? Ei, siis sehän oli ihan sen mukainen, mikä se AMD-verran teaserikuvakin oli. Siinä oli 3 punaiseksi värjättyä
lamellia ja muuten musta se jäähdytyslivasto, tai tumma ainakin. Joo. Kaivetaan tuosta striimiinkin näkyviin kuvaa, jos mä löydän sen täältä. Joo, kaivataan se vaan siihen esiin, niin siitä voi käydä ehkä läpikin jotain ensin. Oliko se viime viikolla vai milloin se oli? Juu, tosta löytyi. Niin sehän on hyvin tommonen samankaltainen kuin viime vuoden mallit. Tai ei edellissukupolven mallit. Sanonpa päivämäärä, niin mäkin löydän se ehkä. 31.10. Näyttäisi olevan tommonen reilu 2 korttipaikkaa. Ei ole 3 ihan täyttä, mutta tommonen 2,5 ehkä tämä kokonaispaksuus. Niin, sehän on siis vähän kasvanut verrattuna tuohon viime sukupolveen, mutta ei nyt puhuta mistään RTX 4090-luokan jytkymallista tuon jäähysuhteen, ja tuulettimet on tässäkin isompia. Se on ihan positiivista kehitystä vissiin. No, kyllähän se lähtökohtaisesti tahtoo fysiikan lait toimia niin, että isompaan tuulettimeen on helpompi saada pienemmillä liikeradoilla se ilmavirta liikkumaan, niin se voi teoriassa tarkoittaa hiljaisempaa korttia tai sitten vaan parempaa jäähdytyskykyä samoilla äänenpaineilla. Joo, ja sitten tuossa kyljessä niin ehkä siitä voisi huomioida sen, että ilma pääsee paremmin ehkä ulos tuolta nyt, kun siinä on vähän pienemmät reunukset. Totta. Ja siinä ei tuo radion logokaan mene enää päälle niin paljon, että siinä on vähän avarrettu siltäkin osin. Kyllä. Jep, eli siellä on 5 nanometrin prosessia tosiaan 50% parempaa wattisuorituskykysuhdetta. Toi on kyllä ihan kiva saada Toki siis Nvidialläkin taisi olla parantunut energiatehokkuus, mutta siellä oli otettu sitten kaikki teho irti ja virrankulutus oli edelleen aika korkeata. Jännä nähdä, mitä täältä tulee sitten. Sehän on ihan absurdi suorastaan siis, kuinka niin kuin tiukalle ne on puristanut se RTX 490, kun sä saat niin kuin 5% lähtee tehoon ja tehon kulutus tippuu jonkun 100 wattia, niin ei se paljon naurata. Jep. Samsa, joo, laitetaan sitten 23 pyörimään teikäläisen video, katsotaan tässä sitten live-striiminä myös, että mitä sieltä on Las Vegasista löytynyt. Vielä pari minuuttia, niin lähtee sitten AMDn jytkytys käyntiin tuolta. Joo, pitääkin katsoa tuosta nyt, että mulla on tabi auki valmiina, niin lähtee käyntiin sitten kun lähtee. Chatissa pelätä, että mulla on korona. Ei ainakaan toistaiseksi vielä ole sellaista tulosta tullut. Ei tarvi huolehtia. Ja syysflunssalta vaikuttaa. Mä just esitin vaihtoehtoisen käsityksen chattiin kyllä. Tää on se, miten tietokonevirukset liikkuu. Oho, sieltä Samsa sanoo paljastaa, että jytky tulee. Jytky tulee, mutta millainen jytky onkin sitten toinen juttu. Sehän voidaan käsittää monellakin tapaa. Totta. Se on joko täys farssi tai jotain hienoa. Jännityksellä odotetaan minuutti vielä ja lähtee. Toi on kyllä pakko sanoa, että vähän harmillista, että se on tosiaan niin kuin pidetty se jo esitys ja nyt esitään nauhoitus siitä, mutta toisaalta se antaa myös mahdollisuuden sitten editoida sitä vähän kivemmin. Ei tarvitse olla live-ohjausta. Jep. Vähän se on sillä aina harmi, kun siellä Sampsakin tietää jo mitä tulee, niin menee puolet jännityksestä ohi. Näinpä. Muuten ei se mitään, katsotaan, koska luvut on vaan lukuja ja no varmaan hän on nähnyt siellä kyllä benchmarkitkin jo, niin no sen näkee sitten. Jep. Ai. Mitä luulet, tuleeko sieltä Nvidian kyykyttäjä? Ei kaikessa ainakaan. Et voi olla osa-alueita, missä joo, mutta en usko, että joka osa-alueella. Joo.
Toivotaan ainakin, että hyvää kilpailua. Tehonkulutuksessa ainakin se on pienempi, siitä mä oon ihan varma. Jep. Toivotaan, että tulee kilpailukykyistä, hyvää hintalaatuisuutta markkinoille. Siinä kuluttajat vaan voittaa silloin. Jahas, sitten taas lähtee stream käyntiin. No niin. Chattiin voi sitten huikata, jos jotkut äänet on liian kovalla, niin koitetaan lennosta säätää. Koita olla hirveästi puhumatta kanssa päälle, että seurataan itse kanssa sitten nyt itse live. Sen takia voidaan heti tuosta todeta, että yksi tänään julkitullut kuva grafiikkapiiristä on aidotun grafiikan perusteella. Okei. Eli yksi grafiikkasiru ja 6 muistiohjainta. Omina siruinaan kaikki. Joo. No niin, se tulee Lisa Suu aloittamaan heti. Welcome, and thank you all for joining us today. It's so exciting to be here back in Las Vegas in person. So thank you all for joining us and being part of our audience. And also welcome to all of you who are joining us online. Chatissa epäillä, että on täytyy olla maailman nopein kortti, kun Sonic näkyy introvideossa. We have some amazing new products to show you, so let's go ahead and get started. Maailman nopein siili and you guys all know us well. At AMD, we're all about high performance and adaptive computing, and really using technology to create solutions to the world's most important challenges. Now, whether you're talking about cloud services or 5G networks or AI or automotive or PCs, AMD technology is truly everywhere, touching the lives of billions of people every single day. Now, we're in an incredibly busy time for AMD. It's an incredible period of innovation. We're in the midst of introducing actually 4 new architectures to the market across more than a dozen products. So if you look at it, we started with the Ryzen 7000 launch in September, and many of you joined us there. Next week, we're going to bring Zen 4 to high-end server processors, and then soon after that to notebook PCs. And we also have our Zen 4 C core optimized for cloud-native computing, and our next-gen XDNA architecture that are going to launch in 2023. But of course, today, it's all about gaming, and we're here to talk about our next-generation gaming architecture with RDNA3. So now just a minute about gaming, right? We all love gaming. Gaming is really in AMD's DNA. And when you look through 2025, we're expecting 3.5 billion gamers in the world. And our goal is really to push the limits of gaming innovation to really provide the best solutions across the board together with all of our gaming partners. So whether you're talking about developers creating new games and experiences, or you're talking about the companies that are serving the content, or you're playing your games on your devices, or you're a streamer that are really trying to stream those experiences to other gamers, our mission is to bring you the best experience possible for all of your gaming platforms. Now, Ryzen processors and Radeon graphics are really at the heart of all of the world's most popular gaming devices, including the top gaming PC OEM systems, cloud gaming services, Sony PlayStation 5, Xbox Series X and S, Valve Steam Deck. We're also bringing gaming to automotive with the newest generation of Teslas. And of course, for all of the folks out there who are building your own PCs, we love the DIY market for all of the PCs that you build. Now, when you think about that, why is gaming so important to AMD? It's really all about pushing the envelope on innovation. Just over a month ago, we launched our next generation desktop PC processor, the Ryzen 7000 series, which was really the most advanced processors for gamers and creators. And the response has been really incredible. We have leadership performance per watt, we have phenomenal gaming and creative performance, and it's all enabled by our new Zen 4 core in 5 nanometer. Now, with Ryzen 7000, we also launched our next generation AM5 desktop platform, which has all of the latest I/O, and we're committing to delivering socket longevity on that through 2025 and beyond for lots of future upgrades. And we also know that people love AM4, and AM4 is going to continue for a long, long time. And for there, Ryzen 7 5800X3D is also a fantastic choice for gamers. Now, today, it's all about the next generation of Radeon graphics and how we deliver the future of gaming with the world's most advanced graphics architecture,
RDNA3. So let me start and tell you a little bit about RDNA3. We really set truly ambitious goals for RDNA3. And as you know, at the forefront for what we're doing is it's all about power and energy efficiency. And we want to make sure that we continue to innovate around performance per watt leadership to enable all of the gamer upgrades to be done with fantastic performance, but at a reasonable power. And we also wanted to significantly raise the bar in performance to support the next generation of 4K gaming and beyond, and really recognize that there are a lot of faster and higher resolution displays. And then finally, we also look at it as not just about the chip and not just about the card, but really what is the gaming experience we can bring? And that means new AMD software features, that means platform technologies, and really end-to-end solutions with our CPUs and GPUs and software coming together. So there's a lot of innovation in RDNA3, and we'll tell you all about it today. Joo, mä kattelin kanssa. Now, there's a lot been said about our new chiplet design. So let me start with our chiplet design. Vaaditaan päälle. This is the world's first chiplet gaming GPU. Now, why did we use chiplets? Chiplets really allow us to use a modular approach to optimize the performance and efficiency of the overall design. And so with our chiplets, like we've done on the CPU side, on the GPU side, we're mixing and matching the right technology for each function. Now, the graphics compute die is a high-performance 5-nanometer technology design, and it contains all of the high-performance compute in the GPU. That includes the shaders, the display engine, and a brand-new media engine as well. And then the other die is a memory cache die, and it's built in 6-nanometer process technology and includes the memory subsystem that features the GDDR6 controllers, as well as up to 96 megabytes of cache. And as a result, we have just an incredible capability with more than 61 teraflops of compute. By the way, do you guys think you need 61 teraflops of compute? 24 gigaa GDDR6. We also have the world's fastest triplet interconnect to enable 5.3 terabytes per second of peak bandwidth. No lukemat on kyllä karannut nyt tässä viime sukupolven myötä melko isoihin. Ne on kyllä aikamoisia. So altogether, when you put that together, we have 58 billion transistors in this design, which gives us onko 58 miljardia transistoria paljon? Kaikki on suhteellista tietenkin. Like ei se ole lähellekään semmoisia määriä, mitä NVIDIalla nyt tuossa uusimmassa on. Okay, so now let me show you for the very first time en mä oikeastaan muista ulkoa, mitä NVIDIalla oli. AD102 saa 76 risaat. Okei, on sinne sitä matkaa. Mutta AD103 eli 480, niin siinä on vaan about 46 miljoonaa. Okei, eli tuo on siinä niinku niiden välissä transistorin määrältä. Joo. Siellä on siru käsissä. This may be my favorite part of my job, I think. All right, so look, as I said earlier, we set very ambitious goals for RDNA3, especially around energy efficiency. And I'm pleased to say that we actually exceeded our goals. So our engineers did a fantastic job. Oli joo vähän kyllä semmoinen pehmeän näköinen koko ajan. Between RDNA1 and RDNA2. And with RDNA3, we actually achieved a 54% gen-over-gen improvement in performance. Sieltä se tuli se yli 50% parempi energiatehokkuus. What really matters, we're about building the best products for you. So today, I'm incredibly proud that we're going to announce our first two RDNA3 graphics cards. The Radeon RX 7900 XTX ja 7900 XT. Radeon RX 7900 XTX with 24 gigabytes of GDDR6 and the 7900 XT with 20 gigabytes. So you can imagine these are just incredible gaming cards. So now I'm going to turn it over to Sam, Scott, and Frank that are going to take you through all of the exciting product details. Sam? Oliko sillä Vegassa USB-C vai jossain vanhemmassa? Se oli tuossa ainakin se 5000 tai 6000 jompikumpi. 6000 oli. Thank you, Lisa. Tai 5000, en minä muista. As she said, with RDNA3, our vision mikä on vähän häpeällistä, koska mulla on 6-tonninen ja mulla oli aikaisemmin 5-tonninen kortti, mutta en mä silti muista. Tai eikö sä käyttänyt paljon näytönohjaimien USB-C-elintä? En ole vielä käyttänyt kertaakaan. To achieve this vision, we have brought unprecedented innovation to all aspects of the design. Now, it's my privilege to hit on a few of those highlights for you this morning.
Huomasin jo USB-C on and most lähtökohtaisesti taitaa olla evident VR-laseja varten. is that we have leveraged our industry-leading Tosin en tiedä, onko mikään expertise in VR-lasi vielä chiplets, tukenut sitä USB-C honed on our kuvaa Ryzen and siirtämistä. Epic lines to bring En chiplet tiedä, mutta itse asiassa architecture näyttöjähän on, missä on kyllä USB-C. Se on kyllä totta. Magic of chiplet Nehän design kuljettaa is being Thunderbolt-signaalia. able to use the right technology for the right job. Tai siis So Eikö se DisplayPort-signaalia, DisplayPort? created mutta, Jep. two very different mutta chiplets niin, connected USB-C with tai high bandwidth niin siis, no, interconnects sama specific signaali to se on graphics. meillä se Thunderboltia pitkin sitten With the päin. graphics compute USB die, on mun mielestä we send näytöt on that kyllä aina precious ollut 5 niin USB nanometer nimenomaan, silicon, eikä where eikä it Joo, Thunderboltia. niin on. Siis in the core DisplayPorttia GPU piti sanoa, mutta where Thunderbolt all tuli the vahingossa computation suusta. occurs, Aivan, creating aivan, great aivan. performance and performance per watt. For that small memory cache die, we use the mature 6 nanometer technology to implement the GDDR6 memory interfaces and our second generation Infinity Cache. These diminutive but powerful MCDs feature a second generation Infinity Cache, each connected to 64 bits of high-speed GDDR6 memory, combined up to a width of 384 bits. We've tuned this Infinity Cache to enable better data reuse with less capacity to accomplish several things for us. With the high hit rates, it directly sources most of the memory requests, and this delivers data to the engine in less time and uses less power than going out to DRAM. With our high bandwidth Infinity Fabric chiplet interconnect, we've increased the peak bandwidth from our RDNA2 implementation by an astonishing 2.7 times. And that's where that 5.3 terabytes per second number you just heard comes from. These support the gaming at the highest resolutions. So now I want to take you a little bit deeper, click down into that graphics compute die, which is built around our new RDNA3 compute units, where we've continued with our area-efficient unified architecture that shares resources between rendering, AI, and ray tracing to make most effective use of each transistor. Nyt on huonosti asiat. In Kissa addition, maukuu ja mä en contained löydä within se this herkkuja PCD is a key mistään. part of delivering a great gaming experience, driving the latest displays with massive refresh rates for high-resolution gaming. All of the latest media formats are in there with our media and display engines. Now to the core of the engine, which is the new unified RDNA3 compute unit, specifically optimized for high-resolution gaming. The key word here is unified, which means we have a tightly integrated unit which shares resources to deliver the most power and area-efficient performance. We've tuned it to provide the right blend of flexible, highly efficient stream processing, additional AI acceleration capabilities, and greatly enhanced ray tracing acceleration. All of this is fed by a general purpose register file with 50% more capacity than the RDNA2 design, which boosts the performance of all the functions. To deliver this well-rounded feature set, we've leveraged 5 nanometer to the fullest to pack 54% more transistors in less area, increasing our density by 165%. Well, as every chip designer knows, it's a lot of transistors. And as every chip designer knows, smaller is faster and more power efficient. And so this enables RDNA3 to deliver even a better gaming experience. Now, looking at the stream processors, we took a huge step in RDNA3 by going to dual issue Wave32 units. This enables us to better utilize the data paths by issuing 2 different instructions down each 32-lane SIMD, or we can use them in parallel like we did in RDNA2. We can issue different integer or floating point operations down each SIMD data path, mixing and matching based on the workload demand. The net result is faster frame render times for higher FPS from better utilization of all the functions in the compute unit. It handles now 2 times more instructions per clock. So we have also greatly enhanced the RDNA AI acceleration. And AI, of course, enables a host of capabilities that are growing in importance to the gaming community. And we've increased the AI throughput for commonly used math functions, which, while integrating these tightly within our unified Tekoälylaskentaa on nopeutettu. These share the same register files, caches, and instruction scheduling as the stream processors. And the enhancements provide up to a 2.7x siis increase in AI onko noin performance sitten in the noita most area and matriisiyksiköitä power vai efficient way possible. jotain muuta.
setting RDNA3 up Jaa. to exploit the current and future uses. On jotenkin vähän tämmönen flegmaattinen esiintyjä. Final enhancement Tuo esiintyjä on kyllä to our kuultu, se on kyllä compute ihan unit is the totta. ray Mutta tracing tuo suorituskyvyn acceleration, perusteella mä which is veikkasin, built että on nuo on new kyllä ihan instructions jotain tiettyjä in the käskyjä shader and support kiihdyttäviä, Niin, eikä varmaan. flags, and eikä many tällainen improvements for tommonen ray box sorting and traversal. tensori tai matriisi. Amplifying all of this is the ability 50% parempi suoritus kuin ray tracingi. Ihan hyvä parannus, mutta... Per compute unit. Niin totta. Onko siitä sitten, niitä voi olla myös enemmän kuin vanhoissa korteissa? No, niitä on tietenkin enemmän, jos compute-unitteja on enemmän. Että, niin. Jep. With up to 50% more performance per compute unit. Jännä nähdä, miten käytännössä vähän ollut tuo ray tracing suorituskyky AMD semmoinen heikkous Nvidia vastaan nyt kuitenkin. Varmaan edelleen voi jäädä jälkeen, mutta jännä nähdä kuinka paljon ottaa kiinni. Ja siellä on tullut uusi nimi tuolle näyttöohjaimelle. Mikä se This oli? DisplayPort enables Joo, Radiance Display 480 Engine. Hz refresh rates at 4K resolution and up to 165 at 8K. And the 12 hetkeksi eteenpäin. for amazingly realistic images and graphics. And with the display link bandwidth of up now to 54 gigabits per second, we have doubled that bandwidth per port over RDNA2. And this supports the unprecedentedly high refresh rates at the highest resolutions. In support of the latest media formats and standards, we have a new dual media engine, and it supports two simultaneous encode streams pakkaus. up to 8K60 or Tässä ABC AV1, and siis AVC on toki vanha AV1-pakkaus. AV1 encode and decode, while also leveraging AI enhancements to improve video encoding and conference quality. And by greatly increasing the frequency Joo, inside the sehän oli media engine, we Linux-pätseissä jo delivered up to 1.8x varmistettu tieto, että se tulee. versus Jep, nyt on RDNA2. sitten kaikilta kolmelta näyttisvalmistajalta AV1-pakkausta tukevat näyttikset. So now a bit more about clock speeds. These are obviously Mielenkiintoinen critical yksityiskohta, että performance, noillakin on and those nimenomaan workloads kaksi that we have found media and engineä nyt, analyzed samalla tapaa kuin are Nvidia actually pisti more ainakin limited siihen by front-end huippumalliinsa. work distribution and command processing than by our high-performance shader engines. So we recognize that we could utilize higher frequencies in a smarter, more power-efficient way by using our new to RDNA3 decoupled shader engine frequencies to run only the front end at a typical 2.5 gigahertz, while the shaders operate at a more efficient 2.3 gigahertz, which is still 15% higher than RDNA2 at launch. With this sort of advanced power management, we deliver the maximum clock speedit frames ja per front-end second, clock speedit while also irrallaan saving toisistaan. 25% power. Milloin se oli? Nvidiallahan oli contributes joskus to a erikseen shader-kellot, ne oli 54% tosin product kaksinkertaisesti level muuhun performance verrattuna. clock gain. Ja With the higher frequency and the new dual issue RDNA3 compute units, we enable a 2.7x leap in raw compute power. You heard it from Lisa, a remarkable 61.6 toi on kyllä tuo teraflopsin lukema, melkoinen loikka. in the region. On nyt vielä, jos se näkyy Well, peleissä putting edes it all sinne together, päin, niin on we kyllä have aina jytky. delivered on our vision. Se on toki no teraflopsien vertaaminen nykyään alkaa olla semmoista, että ei ne ole pitkään aikaan mennyt lähellekään lineaarisesti suorituskykyä. Ei, paitsi ehkä just niin kuin arkkitehtuurin sisällä voi mennä, mutta niin eihän se muuten tietenkään mene. Ei. Our advanced chiplet interconnect provides an amazing 2.7x leap in peak bandwidth to feed that 60+ teraflop engine. The new unified RDNA3 compute units have twice the instructions per clock, enabling them to fully utilize our data paths and provide incredibly high performance for rendering, ray tracing, and AI applications in the most power and area efficient way. We connect this rendering horsepower to the industry's first GPU DisplayPort 2.1 to support massive refresh rates and include the encode and decode for all the latest media standards. Hyperaktiivisen Linus Sebastianin tonne lavalle enemmän kuin ton most tyypin. advanced GPUs On tää vähän liian optimized rauhallinen for jo tää gamers kaveri. and creators. Now I'd like to hand it over to Scott, who will tell you more about this incredible product. No niin, katsotaan, jos tästä olisi vähän enemmän esiintyjäksi. Tällä on ainakin urheilupaita heti päällä. On What's ja up, gamers? kokemusta How's enemmänkin everybody näistä doing today? hommista ehkä. Jep. Oh, we've been working on this for 3 years, hundreds of thousands, if not millions of hours in our engineering group. And I'm sure they're tuning in today, but I can't be more proud of what they've been able to create for you and to create for us, and it's going to be a great time. So now,
I know what you want to see. Performance, price, and availability. Is that right? Do you want to see that? Sounds good, but you're going to have to stay for a little bit to get availability and price, but I'll show you performance. I'll show you some performance. So today, 4K sets the standard where enthusiast GPUs are measured. According to IDC, in the last 5 years, there is 3 times increase in shipments of 4K monitors. And the Radeon RX 7900 XTX is going to be the perfect card to power your games at 4K. In pure rendering, the 7900 XTX is up to 1.7 times faster than our previous generation flagship GPU. And in ray tracing, we are seeing up to 1.6 times more performance in native 4K. What do you think? Se on rasterointisuoritus parantunut enemmän kuin ray tracing. Now that you've seen the performance, allow me to introduce the Radeon RX 7900 XTX. On. Mä olisin ottanut kyllä just päinvastaista. Toki se oli hyvin samoja lukemia ja molemmista oli optimitilanteet. Take a good look. We've spent a lot of time optimizing this car, but more importantly, making sure that you're going to be proud when you put it into your rig. Joo, se on aika tavalla pienempi kuin Nvidialla This kyllä. gaming card is built to provide exciting ei voi puhua performance edelleenkään in 4K mistään vähävirtaisesta kortista, mutta eikö se ollut 450 se Nvidia? RDNA3 GPUs are like no Joo. other. It features Siinä on 96 melkein 100 unified wattia RDNA3 compute units running at 2.3 gigahertz game clock, and it comes with 24 gigabytes of GDDR6 Toi, with tiedätkö sä, 384 bits. niin osuu aika This card is lähelle future ready RTX with 81 490, encode ainakin and on decode for streaming and TechPower-upin video export, and keskimääräisen it has the kanssa. latest DisplayPort Katsotaas. 2.1 technology for Katsotaan, 4K, mutta se on niin siis 480 frames keskimääräinen per second, tietenkin. or 8K, Katsotaan joku, mitä pelejä siinä 165 mahtaa frames olla. per Mä second gaming unohdin jo. Cyberpunk oli, mutta mä en muista enää mitä se oli. Joo, se on Cyberpunk, se oli se 7 prossaa. Olisiko se ollut se? Mistähän oli ne RT-suorituskyvyt? Oliko siinä Cyberpunk? Niin joo. Today, we are also announcing the Radeon RX 7900 XT, a 7900 massive XT leap on of sitten performance over the 300 last wattia. Eli generation. molemmat on It niin kuin features lippulaivan luokkaa 84 selvästi unified wattilukemiltaan. compute units running at a Ja game 20 clock of 2 giganen toi gigahertz. And GDDR6 comes muisti, with niin 20 kyllä sekin vähän gigabytes of viittaa 320-bit asettelua. GDDR6 memory with the same support for AV1 and DisplayPort 2.1. The 7900 series gaming cards are industry leaders in performance per watt. Aika erikoisesti There's no sinänsä, need to kellot on rebuild jopa your nyt desktop, laskenut sit kuitenkin. no need to upgrade your case, and there's Niin, no oli nyt need 2,3 for a new tuolla power isommalla. adapter. Mitä se oli tuon pienemmän kortin? 2 GHz tasan taisi olla pienemmällä. Okei. Yep. We made it as easy as pulling out your old card and putting in a new one. Previous 8 generation on helppo enthusiast vaihtaa sieltä. GPUs, Ei tarvitse vaihtaa including piuhoja. those recently launched by our No, pientä competitor, piikkiä se on only ihan support oikein. DisplayPort 1.4. Gamers who purchase Sä these tiedät, että graphics cards will see RTX-suorituskyvyssä oli limited frame Cyberpunkilla rates. 1,6 But with kertainen the nousu. RX 7900 series of GPUs, it'll allow you to actually see the frames you are paying for when you upgrade to a DisplayPort 2.1 monitor. If you are paying that much money for a brand new gaming card, Mitäs meillä oli you siinä? should demand a GPU that will allow you to game into the future. And only the 7900 series can give you that. 1440p And 900 starting Hz in early DisplayPort 2023, 2.1. an incredible new generation of displays at a range of Odotellisessa, että resolutions from leading näytöt display pääsee vendors sinne. will start rolling Ai, out saan today. kohta CS:stä kaikki Including this FPS sneak peek ruudulle from our asti. friends at Ei Samsung, saakeli, their meidän brand testeissä new ei ole Audis Neo RT-testeissä G9. ei ole mukana Radeonia Expected to ollenkaan. be the first DisplayPort 2.1 8K, I'll say that again, 8K ultra widescreen gaming monitor ever. What do you think? Niin semmoista Samsungin 8K-näyttöä. More details on the design and specs will be Sellainen varmaan unveiled tuohon soon at joulupukipakettiin CES sitten. in January of 2023. And to power high refresh rate gaming displays both today and your future upgrades, we've developed a suite of powerful software enhancements, which includes technologies such as Fidelity FX, super resolution, and smart access memory. Combined with our new unified RDNA3 compute units, the Radeon RX 7900 series delivers the next generation of high refresh rate gaming. AMD's Fidelity FX Super Resolution, or FSR, technology works on all modern GPUs to provide Se high riittäisi fidelity visuals 390 and Ti incredible tasolle frame rates. about. Eli ei In just lähellekään 16 months, 490. FSR will Joo, be available in Cyberpunkissa. 216 games. No, proving eli just how compelling RT-suorituskyvyssä open ainakin jäähän vielä aika technologies are for the selvästi entire sitten industry. Nvidian parhaasta. Our latest update, FSR Juu, 2.2, kyllä. reduces Helposti. super resolution temporal ghosting, not only the artifacts on fast-moving objects, and it'll also be available in Forza Horizon 5 soon. Now,
1440p gaming displays with high refresh rates continue to be one of the fastest growing choices for gamers. With the 7900 XTX and Apex Legends, you will be able to reach the game's hard frame rate cap of 300 frames per second. And in other popular titles, the 7900 XTX can push your games to its limits. Games like Overwatch 2 and Valorant are great examples of why DisplayPort 2.1 is so important. Now, there's finally a gaming card to drive 300 to 800 frames plus frames per second gaming on ultra high refresh rate displays. Ja tällä lähti markkinoimaan kunnolla tuon DisplayPortin mahdollisuuksia. By turning on siis max pitäähän settings se, in kun AAA games Nvidia and nyt using ihan FSR rehellisesti vaan upscaling, feilasi you can ihan hit täysin sen triple kanssa. digit performance. Se on kyllä jännä, että ne jätti sen pois. It even makes playing competitive esports titles at 4K a real possibility. Hundreds of frames in your games at 4K resolution. Now, I'm not saying that you would, but you could play games with RX 7900 XTX that go beyond today's 8K 60 hertz limits. In Dawn of Ragnarok, the latest expansion to Ubisoft's acclaimed Assassin's Creed Valhalla, with FSR paired with the 7900 XTX, you'll be able to get 96 frames per second at a crisp 8K resolution. 8K pelaamiseen siirryttiin seuraavaksi. It's truly incredible to see and experience. Toi mennä kyllä, itse asiassa mulla vaikka sanotaan, että Linus teki ihan hyvää videoaiheesta, että älkää nyt innostuko mistään 8K:sta, vaikka Nvidiakin hirveästi promoos, että niin, ei siinä ole järkeä. Se on vielä nykynäyttökoilla varsinkin. Sitten tätä markkinoidaan FSR:llä, niin mikä se on se niin kuin sisäinen resoluutio, mitä ne ajetaan sitten tuossa. Riippuu tietenkin siitä, mikä FSR-taso on käytössä, mutta voisihan tuosta heittää, että maks 4K ehkä. DirectX ray tracing is coming to one of the most popular franchises in the world, Halo Infinite by 343 Industries. Halo Infinite will now support ray trace shadows across arena and big team battle modes, and players with AMD hardware will notice improved lighting, sharper shadows, and increased performance on RX 7000 series platforms with ray tracing acceleration. DXR will be available in Season 3, so look for it in your graphics settings soon. And with the RDNA3 architecture, real-time ray tracing performance has greatly improved generation over generation. In Dying Light 2, with ray tracing features turned to the max, the 7900 XTX delivers performance above 60 frames per second with FSR at 4K. Cyberpunk and Hitman 3 also have significant performance uplifts, giving you the performance you need to stay immersed in your game. FPS. But today we're also announcing a technical partnership with the Callisto Protocol coming in December. This third-person survivor horror game developed by Striking Distance Studios features incredible lighting and shadow effects, along with movie-quality textures and animations to set the eerie mood in this sci-fi experience. Ray tracing is used to full effect here, with shadows, translucency, and glossy refractions coming together to capture the most subtle details that create giant leaps in realism. At 4K and higher resolution, the Radeon RX 7900 series is optimized to deliver incredible frame rates. Sitten heti kun nuo mitä Alien Now next, we are also zombeja announcing onkaan a tulee technical ruutuun, niin partnership kyllä with niistä heti Luminous taas paistaa Productions kaikki and their muu. action RPG, Forspoken, Mä launching oon in tuon January. ray tracingin ystävä Luminous kyllä Productions lähtökohtaisesti. has Se oli created Halossakin some syötetty truly varjoja breathtaking varten se ray visuals in a tracing. fully realized Se on fantasy kyllä world. ehkä Powered viimeinen, by mihin hybrid ray näkisin, tracing tai for realistic mikä ehkä lighting, itselle shadows istäytyisi on the silmään. characters Kaikista and näyttäviä environments. yleensä kaikki ray tracing Forspoken heijastukset. looks and Toki runs taitaa olla myös kaikista incredibly raskainta fast thanks to käyttää its ray tracingia implementation melkeinpäin. of Fidelity FX, Niin, no se on tietenkin including mitä, FSR, mihin variable peli rate shading, haetaan sillä. ambient occlusion, and downsampler, all optimized for Radeon. We work closely with game studios to optimize for the next generation of games. At Ubisoft, Snowdrop has been in development for over a decade and is one of its most important gaming engines. This is the same engine utilized across a variety of PC and multi-platform titles, from Mario and Rabbids Sparks of Hope to Tom Clancy's Division 2. By the way, one of my personal favorites, Long Live the Bullet King. If you play the game, you'll know. Today, we are announcing our partnership with their next generation engine. Naurua yleisesti. This tech demo is beautifully rendered with global illumination, blur reflections, and shadows in addition to other effects that the Snowdrop engine uses, such as volumetric weather effects and micro detail rendering. We've worked with Ubisoft to add a highly optimized AMD ray tracing implementation that unlocks even smarter ray processing than DXR alone can provide.
with high-performance ray tracing enabled on a 7900 XTX, we are getting frame rates above 80 frames per second at 4K with FSR2. Tuo on kyllä vähän We're nyt excited tylistä, to jos see the siellä mennään Snowdrop johonkin engine come to life in major poropietarisysteemeihin, upcoming että titles, including Niin, heidän Avatar omaa Frontiers of raytracingia Pandora, mainosti. Splinter Cell, niin, and vai Ubisoft Star onko Wars. kyse siitä, jos se on esimerkiksi Vulkanilla Right? ja mikä mahdollistaisi ehkä jotain, mikä Let's go. DXR ei Indeed. mahdollista, en tiedä. With the Toivottavasti announcement se of nyt ei ole Unreal mikään Engine 5, a lot of poropietari, gamers, including jospa se myself, olisi vaan are excited to see optimointeja what niin. new ja games kuitenkin experience toimii will Toivotaan be muillekin näin. created laitteille. Toivotaan näin. Se nyt ei ole UE5 is toivottava optimized to suunta, take että full tulisi advantage sellaisia of our näyttisriippuvaisia, unified RDNA3 missä compute toimii units ray with tracing excellent missä ray pelissä. tracing and rasterization performance. In this UE5 sample, optimized for Radeon, we're able to hit an average of 60 frames per second at 4K with FSR2 enabled. Even with resounding success of FSR2, we won't stop there. I'm excited to show you a preview of a brand new version of Fidelity FX super resolution technology, appropriately named FSR3. Kehitetty skaalaa. FSR3 combines our best-in-class temporal super resolution technology and our new AMD Fluid Motion Frames technology to deliver more frames per second in your games. Fluid motion frames increases FPS Sieltä lähdettiin using luomaan kanssa arvottuja ruutuja. FSR3 will provide up to a kielenkäyttö, 2 ei times jumalauta. increase in frames per second at 4K Siis- resolution over FSR2. Ei A näin. significant boost across your supported games. Mun on pakko, And will että be omalla coming to tavallaan PC gamers tykkään in tuosta 2020. tekniikasta. Se mahdollistaa sitten niinku resoluutioita ja muiden nostamisen, vaikka tekniikka ei niin vauhdilla To give kehitykään, an idea on mutta what's possible with our Eihän se brand nyt new täydellinen generation of ratkaisu gaming ole. cards, I'd Niin, like sä to show teet se you what Sava artefaktien and a small team of kustannuksella artists were able to ja create using a latenssien standard kustannuksella animation osittain. pipeline to Toki. build their dark sci-fi Käytännössä vasta fantasy näkee film testatessa, että Beckoning. minkä verran se Unreal varmasti Engine tosi in henkilökohtaistakin, just minkä 4 verran months. tuntuu Let's hear silmille from jotkut Sava. artefaktit ja muut tommosessa. No mun mielestä se on vielä jopa enemmän periaatekysymys kuin mikään muu, koska siitä ei ihan oikeasti ole niin kauaa. Käytettiin niinku suurennuslasia ja edittiin pientäkin virhettä. Ja oli hirveä halo, jos joku renderöidään vähänkin väärin. Ja nyt sitten samaan kaikki kuorossaunet keksitään hyviä tekosyitä, miksi ne on nykyään ok. Se on toki totta. Harmi, että tää nyt taitaa sitten olla joku RDNA3 tekniikka, että tää ei varmaan konsolilla nähdä sitten. Koska konsolithan tuossa hyötyisi oikeasti eniten, kun sinne tehoa käytännössä lisätä kesken sukupolven, muuta kuin ehkä Pro-malleilla. En mä tiedä niinku minkä takia olisi. Voihan se olla, että on, mutta sanotaan, että se on aika harvinaista teille. Okei. Nvidiallahan oli jotain omaa rautaa nimenomaan sitä arvontatekniikkaa varten. Niin, no sitä rautaa oli ihan Turingissa ja Amperessakin jo. Okei. Very cool. By the way, in reviewing Tosiaan that video, it sure does chatissakin make hyvä, it mutta eihän look ole easy tietenkään to pakko create a laittaa new päälle movie. noita That's arvontateknologioita, jos ei halua. The Radeon No RX ei oo, 7900 mutta jos series pelit are the most optimoidaan advanced sillä gaming ajatuksella, GPUs. että ne tulee First of all, they are käyttöön, niin easy to upgrade. kyllä mua to ainakin existing gaming nakertaa se. rigs. They feature industry-leading enthusiast GPU support for next generation displays. Mutta se on They myös will tosi, että deliver AMD nyt ei ultra voinut high olla frame tekemättä rates in tuota, both kun native Nvidia and teki upscale eeltä, niin games. pakko It olla of course vastaava comes tekniikka. up to 24 gigabytes of memory to drive No the next mun generation mielestä of olisi games. ollut ihan paljon loistavampaa, All jos of our olisi nyt innovations kampanjan enable oma 7900 oikeiden ja XTX to deliver artefaktivapaiden an ruutujen incredible leap in puolesta. performance of up to 1.7 Se on times toki, faster 4K. mutta helpompi myyä kuin isoja FPS-lukuja. Now, let me invite Frank Azor to the stage to show you Valitettavasti. how the Radeon RX 7900 series powers the next generation of gaming and streaming experiences. Frank? Wow. I am incredibly excited to be here with you guys today. It's just been so long since we've been able to all be together and to do this the way it deserves to be done, right? In person and just with all these incredible games and visuals behind us. What do you guys think about the new graphics cards? Awesome, right? Don't worry, Scott's going to come back and tell you when you're going to be able to get them and what they're going to be priced at, okay? I promise. But they're incredible graphics cards. But you know what's even more incredible is that at AMD, you get more than just a great graphics card. We're committed to building the absolute best gaming, creating, and streaming experiences. I'm going to share with you today a little bit about some of our latest developments of how we're pulling it all together to bring you the next generation of PCs. Great hardware
as you've seen today, deserves great software. And AMD Adrenalin is your software interface for harnessing the full potential of your AMD-powered system. We're committed to bringing you an Adrenalin software that you can depend on, and that offers you state-of-the-art features and next-level gaming experiences, as well as streaming and for creating. If you're not already familiar with AMD Adrenalin, let me catch you up real quickly to what you've been missing. Adrenalin is your hub for just about everything. You can find and launch your games, plus monitor your stats and performance across all the games on your system, all from one home screen. You can customize your Radeon settings for each game, as well as record and stream those games right from within the UI. You can even turn your system into its own personal game server and connect your smartphone, tablet, or another Windows PC to play your games remotely from anywhere. And of course, you can take full control over your AMD graphics card and your Ryzen CPU and tune them for maximum performance and efficiency. Adrenalin, it's simply awesome. But there's probably two things that I love most about Adrenalin. First, it's the fact that all these features are within one unified UI. And second, it's a completely unlocked experience, meaning we don't force you to create an account. You're not going to be monitored by us. You're not going to be tracked. You can just access all these features. You can customize your system to your content and just play the games you love, because that's what you deserve. So let me talk to you about some of the upcoming features you can expect from the next version of Adrenalin. Existing features like Radeon Super Resolution, Radeon Boost, and Anti-Lag are huge performance amplifiers for your gaming experience. But let's be honest, most of us don't want to have to learn about each new feature, how it works, which games it works on, which features work best with one another. When we finally get some time to sit down and game, it's just too much complexity to deal with. I just want to get in the game and I want to play. So we heard you. To simplify all this, we're introducing HyperRX mode. With HyperRX, we've redeveloped these performance boosting technologies to all work together and at the same time, compounding their benefits and giving you a one-click experience. Onko tässä nyt sama homma kuin Nvidiallähän tässä DLSS 3 olla automaattisesti se reflex päällä silloin, kun se arpoo niitä ruutuja. Niin tässä on sitten taas se latenssin vähennys päällä yhtä aikaa. Siltähän se vähän vaikuttaisi. 85% with 1/3 of the latency. It's incredible. HyperRX kyllä odottaa vaan, että HyperX lähettää viestiä, että pitäisikö tehdä muuttaa tuota nimeä. So look forward to HyperRX coming out early next year. No, you can experience it yourself. Tuskinpa silleen ollaan varmaan aika lämpimät pelit HP:nkin kanssa kuitenkin. Se on kyllä ihan totta. OBS, as many of you know, is the leading video recording and live streaming platform out there, and it's used by some of the world's most successful and popular streamers. Well, we've partnered with OBS to improve video streaming quality across all bit rates on Radeon RX 6000 and 7000 series graphics cards. OBS:n kanssa tehty yhteistyötä 6000-sarjan korteissakin paranesi kuvanlaatu. Media engine, we've added AV1 hardware encoding, improving quality niin, no jos ne ottaa se uusimman SDK:n käyttöön, niin siinä on heti hyvä alku. Parannes se on kyllä ihan hyvä. Tai iso osa niistä ainakin on tehty jo. Jep. Both images were captured at the same 3.5 megabit per second bitrate. Tuo AV1 on kyllä kans hyvä kehityssuunta, kun saataisiin sitten niihin striimipalveluihin vielä tuki tuolla. But with the addition of our AV1 hardware encoding, updated pre-analysis and pre-filtering algorithms, plus our OBS optimizations, the playback quality substantially improves, providing a clear, sharp, and a smooth viewing experience. Additionally, with Xilinx AI and content adaptive machine learning technology, we've integrated that into the AMD framework, and it's been trained to learn, predict, and target small text and menus, making them legible again, especially when streaming at low bit rates and resolutions up to siis encoderissa tekoälylaskentaa parantamassa kuva. The new AMD RDNA3 media engine reaches beyond niin, ilmeisesti. With our dedicated AV1 hardware processing, video encoding is up to 7 times faster than software, even at ultra high resolutions like 8K. Se on yllättävän nopeastikin saanut kyllä Xilixin rautaa tuonne sisälle integroitua, jos näin on. Adobe Premiere Pro, FFmpeg, Handbrake, and an upcoming releases of OBS. And then for video creators, any video creators in the audience? Anybody create video? You're gonna love this. So
we're introducing something we call Smart Access Video. Smart Access Video works with select applications when you pair the Ryzen 7000 series with the new Radeon 7000 series. And unlike other platforms that can really only make use niissähän of on kans either your mediayksiköt CPU noissa or Ryzen your 7 GPU's video tonnissa. compression Aha, niin engines. totta, niissä on se Smart Access grafiikkapuoli Video olemassa. distributes the Joo, encoding Intelillähän on and tää ihan decoding sama, workloads millä nimellä se nyt sitten across olikaan both heillä. your Tiedätkö, Ryzen se ARC CPU näyttöstä ja and Intel your Processorin Radeon Graphics yhteistyö. cards video compression Jep, engines, juurikin tämä. enabling faster 4K and 8K editing. And when it comes to batch transcoding, Smart Access Video reduces parallel transcoding times by nearly 1/3. Smart Access Video will be available across applications like OBS, Premiere Pro, FFmpeg, and more starting in December. So next, Noi tekoäly-yksiköt ei muuten välttämättä let me share with edes you how ole we're mitään bringing all dedikoituja these yksiköitä tuolla technologies, all niinku this seinärin greatness puolella. together for you into our AMD Advantage solutions. Saattaa So when we viitata first vaan introduced joko Advantage osaan laptops, we noista raised the bar of what seinäyksiköistä, missä on defines vähän eri a great rakenne, portable tai gaming sitten, että experience. kaikki niistä And pystytään Advantage laptops have been valjastamaan carefully ns. designed and developed tekoälyhommin with our parilla partners uudella to ensure that their VM-maakastyllä. premium experiences Joo. are felt throughout. Multiple models of these laptops are available in market right now from your favorite OEM and SI partners. And look, nothing compares to building your own desktop if you can. All right. But for those of us that maybe don't have the time, the experience, or the will to do so right now, we've applied the great AMD Advantage design framework that we applied to laptops originally, and we're bringing that to desktops now. We've partnered with several leading system integrators to bring you these turnkey solutions so that whether you're gaming, you're streaming, or creating, Advantage desktops have been designed and developed with our partners to be the best desktops you'll find in the market. Pitää vaan All the toivoa, että incredible tuossa on performance you saw oikeasti here today järkevät from the säännöt 7900 sitten, mikä XTX, well, niin that's what you varmistaisi, can että tulee expect ihan järki with Advantage kokoonpanojen desktops. alta. Jep. It Pahimmassa starts by tapauksessa on se, pairing että our saatte Ryzen 9 Advantage-nimen, kun processor and käytätte our Ryzen Radeon prossuja XTX ja graphics card. Radeon Then we näyttöstä, amplify se that on sillä performance selvä. with our smart technologies, Toivotaan, including ettei Smart se Access ihan niin Memory helppoa and just Smart ole. Access Video, as well as the full feature set of Adrenaline software, including Radeon Super Resolution, AMD Noise Suppression, HyperRX, and more. But Advantage goes even further than that by ensuring every component, from the motherboard to the NVMe drives to the memory, the power supply, all the rest, they all work seamlessly together, and they're all tuned for maximum performance with every design and quality metric followed. Next, we focus on each system delivering its full graphics potential. We know that peak visual quality and performance are incredibly important to gamers. So Advantage desktops have been thermally designed, reliably powered, and rigorously tested to ensure that they deliver on the highest resolution and refresh rate experiences possible on the 7900 XTX. And it all comes together when you pair them with one of the over 2,500 AMD FreeSync monitors available, allowing you to experience the most demanding games at their smoothest and highest settings. And of course, each Advantage desktop is built to game with a full configuration of premium components, all tuned and tested Ai pitää olla liquid cooled reliably CPU. to give you maximum performance every No, single mutta time. 2 We're terabittiä really SSD excited to be storage working tai with all of these teratavua. partners on bringing you the ja first NVMeitä generation nimenomaan, että ei Advantage riitä systems. mikään 100-väyläinen. It's been Ne awesome on to sit be niinku here with oikeasti you guys kalliita today. tietokoneita, This is a mitä tulee ole historic AMD moment. Advantage Thank nimellä. you so much for your time. Let me welcome Yeah. Scott back on the stage. Toolless entry, se on taas ihan kiva. Virtuaalissä ihan rehellisesti olisivat voineet tiukemmankin, 180 voltin. Thank Se you, ei ole Frank. kyllä hirveän Okay, are hyvä you high-end. ready? All right, what an incredible day of announcements that will transform the future of graphics in games. The AMD Radeon 7900 series, built for extreme performance to drive 4K and 8K high refresh rate gaming monitors, powered by the world's most advanced gaming graphics architecture, RDNA3. Here we go. Starting December 13th, 2022, you'll be able to purchase the 7900 XTX 999 7900 XTX, $999. 899 7900 XT. Joulukuun 13. on myynti. the world's fastest gaming card under $1,000. World's Also on fastest December gaming card. 13th, 2022, you'll be able to purchase the Ei 7900 ne lukemat kyllä ihan ehkä for täyttänyt sitä, että se olisi maailman nopein. $899 Kyllä. and $899. The Hinnat world's on most kyllä aika advanced hyvät. gaming GPUs powering Ei the nyt On, teille world's tuli niin kuin- 90 for vasta. years to come. Hei, nyt niitä That's the end of our show. benchmarkkeja, Thank you for joining us benchmarkkeja on today. tänne We näin. can't wait to get Niitä these kyllä gaming kaivattaa. cards in Siellä your näytettiin, hands in että paljonko December. parannettiin Have viime a great rest of your sukupolvesta. day. Ja nekin oli pelkkiä kertoimia. Missä on FPS? Näinpä.
Jahas, oliko se siinä sitten? Eikä se vielä vartin päästä loppuu vasta embargo-aika tosta? No sitä minäkin tässä mietin, että pitääkö tässä nyt sitten jauhaa sanoa niin kuin hävyttömiä se vartti vai? Toi on kyllä aika... Maailman tehokkain näytönohjaaja alle $1,000 oli statementti Samsakoresta. Onko se niinku tää tehokkain alle $1,000 näytönohjaaja? Niin no se voisi olla, joo. Se on hyvä pelastus, hyvä pelastus sinne. Mutta tosiaan ne AI-yksiköt ilmeisesti on siis tosiaan viittaavaa VMMA-käskyjen tukeen. Ja se oli vaan brändätty tolleen sen takia, että porukka ei valita siitä, että ei ole mitään tekoälykiihdytystä, koska tekoäly on nyt ei joku maaginen sana. Totta. Pitää olla tekoälykiihdytystä. Niin, mutta siis joo. Ei mitään dedikoituja yksiköitä ilmeisesti kuitenkaan. Jotain FPS-lukemia olisi kyllä melkein kaivannut. Ihan siis lupaavia lukuja ja ihan kiinnostavat hinnat, mutta missä on käytännön FPS? Kyllä, FPS-lukuja olisi kaivannut ja muutenkin niinku, en mä tiedä, ehkä enemmän noita jotain pelipätkiä niinku ihan oikeasti silleen, että sulla olisi vaikka verrokki, vaikka se olisi sitten se oma vanha sukupolvi, mutta semmoinen, että sulla olisi niinku verrokit vierekkäisinä koko ajan. Se niinku näyttäisi oikeasti, missä se suorituskyky about menee. Totta. Mut kyllä, siellä Samsa ihan oikeasti, että aika jytkyhän tuo alle tonnilla molemmat noista korteista. Toinen $900, toinen $1,000 käytännössä. Niin... Joo, eli tuolla oli joku chatissa jo laskenutkin se, että se olisi niin kuin ilman, jos ei mitään ylimääräisiä kuluja tulisi, niin joku 1,250 kalliimpi Suomessa. Euron kurssi, mikä on aika lähellä 1:1 ja Suomen 24% verot. Niin... Jep. Oliko tuosta RTX 4,80 Suomi-hinnoista vielä mitään? Onhan ne ollut pienossa julkaisusta asti, se oli 1100... Ei, kun ootas, mäpä etin. Mihin tuo hinta sijoittuu suhteessa? Dollarihintaan se oli korkeampi siinä 16 gigan 4,80. Eikö se oli yli $1,000? Katsotaan nyt. Tuolla mulla on ehkä kuvassa. 1,509 €, sori. Se oli 1,129, oli se 12 gigan malli. Joo, no nämä on molemmat selkeästi halvempia kuin sekin, että ihan mielenkiintoinen nähdä sitten, että ei siis eurohintoina, noi oli Suomen hinnat. Joo, okei. Niin, eli siis ainakin se, molemmat on kalliimpia kuin toi 12 gigan olisi. Jep, mutta halvempia kuin 16 gigan. Joo, kyllä. Joo, no niin, eli siihen väliin asettus hinnat. Jännä nähdä käytännön testit, tähän on tulossa sitten Poriin testattavaksi. Ei aikatauluja ehkä luvata vielä. Jaha, mutta... siellä on nyt video julkikuulema, tuli Samsalla chatti, eli voidaan se katsoa tähän. Ja no niin. Sitten Samsa voisi suunnitella semmoisen haistin siellä, että tuo koko toimituksen väelle tuollaiset kortit tullessa. Totta. Las Vegasin tuliaisia. Joo, ja mielellään voidaan ottaa itse asiassa varmaan semmoisen ihan AMD Advan-takeen, vai mikä se oli, niin koko järjestelmä. Niin, voidaan ottaa ihan sellaisen suoraan. Käytännön testi arkikäyttöön. Mutta katsella, siellä Samsa pyörättänyt 2,5 minuuttisen videon noista paikan päältä, niin vielä sekin tähän putkeen. Joo, tässä munkin tarvii etsiä toi itselleni tuohon auki. Tuossa, laitapa pyörimään vaan mun puolesta. Joo. Moi, mun nimi on Samsa Kurri ja terveisiä täältä Las Vegasista. AMD on just esitellyt RDNA3 näytönohjaimet ja meillä olisi nyt nämä näytönohjaimet ja grafiikkapiirit tässä käsissä. Joten kurkataan nopeasti, miltä ne nyt käytännössä sitten näyttää. Elikkä tässä on nyt tää Navi 31 grafiikkapiiri. Tuossa keskellä näkyy nyt toi 5 nanometrin prosessilla valmistettu itse grafiikkapiiri ja sen ympärillä 6 kappaletta sitten noita välimuistillisia muistipiirejä, jotka on tosiaan valmistettu 6 nanometrin prosessilla. 58 miljardia transistoria tosiaan yhteensä ja 384-bittinen muistiväylä noista 6 muistipiiristä. Kaikki grafiikkasysteemit on täällä grafiikkapiirissä ja tosiaan muistiohjaimet ja Infinity Cache välimuistiset näissä 6 muistipiirissä. Sitten tässä meillä on itse näytönohjaimet. Tässä on nyt tosiaan 7900
XTX, vähän isompi kokoisempi, vähän isommat tuulettimet kuin tuossa XT:ssä, joka on vieressä. Tosiaan 2 8-pinnistä PC Express lisävirtaliitintä. Tuolla on toi punainen, tommonen jäähdytyssiilissä toi punaiset raidat, vähän tarkennus, ei oikein ota, mutta joo, RGB-valaistus tässä tuuletin kehikossa. Ja sitten tosiaan täällä nyt sitten on tää DisplayPort 2.1 liitännät, eli tässä AMD näytönohjaimessa on tosiaan 2 kappaletta DisplayPort 2.1 liittimiä, 1 USB-C-liitin ja 1 HDMI 1.4 liitin. Ja tosiaan tää on itse asiassa rakenteeltaan aika hyvän tuntunen, täällä on aika jytkymetallinen backplate tässä näytönohjaimessa ja olisiko jopa tääkin metallia, tää tuuletin kehikko tässä. Tosiaan vähän isommat tuulettimet tässä kuin tuossa XT-mallissa. Täällä nyt muutenkin on sitten täällä esittelyalueella näitä Radeon RX 7900 XT demokoneita, mutta nyt on aikataulu tosiaan vähän semmonen, että täytyy meikäläisen pistää uutinen linjoille. Täällä alkaa vähän syvällisemmät briefit vielä sitten noista grafiikka-arkkitehtuurista, näytönohjelmista, ominaisuuksista, suorituskyvystä, jotka saa julkaista sitten myöhemmin. Tässä vaiheessa saa nyt vaan näyttää tosiaan tänne keynotein Annin, mutta syvällisempää settiä sitten jotenkin myöhemmin. Meikäläinen jatkaa tästä eteenpäin. Moro! Moi! Kas noin, sieltä on video katsottu. Saanko Sampsa oikein? Onko siinä HDMI 1.4? Eiköhän se ollut mokapaa, että en usko, että sanoo oikein sitä vaan, että eiköhän se ole se 2.1 vai mikä se tuorein nyt onkaan. Jep, eiköhän se. Onkohan AMD:llä jotain sivuja näillä jo pystyssä? Pitäisikö meidän käydä sellaiset katsomassa? Katsotaanpa toki äkkiähän se tässä selviää. Kyllähän täällä olisi. Radeon RX kyllä niin kuin sanotaan tuolla, mutta on se mallinimissäkin. Samsunghan sitä ennakkoon vähän puhuu, että RX ei paljon mainittu. Aha. Mutta on se noissa mallinimissä. Löytyykö ne ihan amd.comista? Joo, ihan etusivulla on, niin tulee heti. Siinähän se onkin Learn More. Joo, 96 compute-unittia tuossa järeemmässä. Ja no, näistä tulee sitten artikkelia, kun NDA sen sallii ja niin poispäin. Jep, ja Samsung oli uutiset vissiin naputellut jo. Näin mä ymmärsin tuosta videostakin, että Samsungilla olisi siellä uutiset naputeltuna. Muuten mulla tulee kova hoppu, koska mulla olisi vähän muutakin tässä naputeltavaa. Kyllä muutama uutinen tarvitsisi saada linjalle. Voi olla pistää huomenna aamupäivälläkin, mutta katsotaan. No, mutta eiköhän sitä, käsittääkseni Samsalla tulee nyt jo illaksi. Joo, näin mä sen kanssa ymmärtäisin. Jep, Samsa totesikin chatissa, että 2.1 oli HDMI, eli kyllä sieltä pikku sanavirhe oli päässyt tulemaan. Tuollahan FPS-lukemia kuitenkin AMD-sivuilla, siellä on 7900 XTX 4K Max Settings, Red Dead Redemption 2 93 FPS. Niinpä näkyykin olevan. Ja se on tehty Ryzen 9 7900X:llä testit. Mennäänpä katsomaan, mitä meillä on ollut tuossa. Prossu nyt on tosiaan eri kuin meidän testeissä, että ei nyt suoraan pysty vertailemaan, mutta mitä meillä on ollut. Got a gamer in your life who's looking for Eikö meiltä löydy tuon Revikasta? Vai oliko meillä mallia ollut vielä Revikassa? Prossua. Niin, kun eikö siellä ollut ihan oikeatakin pelitestiä, eikä vaan niitä matalan reson? Taisi siellä olla tyylin tuosta Cyberpunkista, mutta ei siellä näitä hirveästi muita ollut. No ei meillä ole kuin 7950, no, mutta se nyt on kuitenkin aika lähellä sinänsä. Että vähän toi up to FPS on harhaanjohtava, mitä AMD mainostaa. Siellä ei average, vaan up to, eli maksimit ilmoitettu, mutta ei nyt hirveän vertailukelpoista. FPS-luvut on uutisessakin, sanoo Samsa. Mennäänpä sitten etusivulta ihan tsekkaamaan. Ihan mennään katsomaan. No niin, tuolla. Tällähän vertailulukuja 6950 XT-hän. FPS, ja tässähän näköjään tuli vertailua viime.
Cyberpunkissa 4.2.6.2 Ultra RT-asetuksilla. Dying Lightissa kanssa Ray Tracingin kanssa 3.9.7.2. Kaikki nämä on Ray Tracingin kanssa lukemia. On, ja ei noin kyllä ihan hirveän kovia parannuksia kyllä ole, mutta hintaansa nähden suorituskyky on siellä, missä se pitäisikin olla. Jep, ei nyt semmoinen täysmullistus ainakaan näiden AMDn lupaamien suorituskykylukemien valossa. Ja no yleensä nämä valmistajat kyllä kertoo sen parhaan mahdollisen lukeman. Mutta hinta on sen verran edullinen verrattuna, edullinen 1 000 euroa tai dollaria, mutta kilpailu on edullinen, että se vaikuttaa ihan hyvältä päivitykseltä. Kyllä, pitää sitten katsoa, milloin siellä. Se vähän harmittaa, että ei ollut mitään teaseria edes noista pienempien mallien aikatauluista. Se on totta. Samsa huomauttaa vielä, että Ray Tracing-testit ja näissä on toi FSR päällä, eli näissä on se skaalaustekniikka päällä, eikä raaka suorituskyky 4K:na Ray Tracingillä kuitenkaan 62 fps yllä. Niin. Ei, vähän toi Ray Tracing-suorituskyvyn parannus ei nyt ehkä ole niin iso, kuin eikö huhuissa ollut odoteltu kaksinkertaista Ray Tracing-suorituskykyä? No siis huhut on huhuja tietenkin, mutta muistaakseni niissä oli, että sen pitäisi olla enemmän kuin rasteroinnin parannus. Joo. Tämä Cyberpunk rasteroinnissa on parantunut 1,7-kertaiseksi, ja se taisi olla sitten, Doom Eternal Ray Tracingin kanssa 1,6-kertaisena, että se on niin kuin paras parannus, mitä ne mainosteli itsellä tuo Cyberpunkin 1,7-kertainen, siinä ainakaan sanotaan, että olisi Ray Tracing päällä. Mutta sellainen tuli. Semmoinen se tuli. Joo, siis en mä tiedä, mitä tuosta jäi semmoinen käteen loppujen lopuksi muuta kuin, että suorituskykyvertailuja olisi oikeasti kaivannut. En mä siitä osaa paljon muuta tällä hetkellä sanoa, että vaikuttaa hyvältä hintaan nähden, mutta ei tulla nyt mitään maailman nopeimman titteliä viedä kuin ehkä siinä alle tonnin luokassa sitten. Se on ihan totta. Mä sitten menin katsomaan Ray Tracingin DLSS:n kanssa, sanon 4.90 Cyberpunkissa 4K:na 75 fps. Ja mitäs tää oli nyt, tää on lupaus täällä? 62. 3.90 Ti on saanut 4K:na 56. Eli kyllä tää menisi 3.90 Tiistä meidän testeissä ohi, mutta pitää ottaa huomioon, että meillä on tässä testeissä toi 5900 XT, kun meillä oli prossuna. Eli vanhempi prossu testeissä. 5900X prossuna testeissä, eli se voi Ray Tracing suorituskykyyn vaikuttaa aika selvästikin, että ei tuosta voi suorita lähteä vertaamaan. Joo, ei kyllä tässä kaivataan ne kolmannen osapuolen testit, että tässä osaisi mitään sen tarkempaa sanoa. Jep. Samsa sanoi chatissa, että Cyberpunk ilman säteenseurantaa on melko lähellä RTX 4090, ja vertailua pienempi nyt ei voi sanoa, kun 4080 ja 70 ei ole myynnissä, ja AMD ei halua $1,000 korttia verrata 4090. Se on ihan ymmärrettävää. Tämä on kuitenkin, eikö 4090 suositushinta ollut, oliko se $2,000 vai $1,600, mitä se oli? Mitäköhän se mahtoi olla, katsotaan. Huomattavasti enemmän kuitenkin joka tapauksessa kuin tämä, että ihan ymmärrettäväkin, että tämä nyt ei ole siinä samassa hintaluokassa. Joo, 1,600. Jep. AMDltä nyt ei tullut sitä markkinoiden tehokkainta, mutta hinta on sen verran paljon edullisempi, että tämä nyt kilpailee ihan yksin käytännössä nyt tuossa hinnassa ennen kuin Nvidialta tulee 4080 ja mahdollisesti se 4070 tai Ti tai miksi se muuttuu, se 12 gigan 4080. Mutta sellainen paketti kokonaisuudessa. Semmoinen se on. Ei siinä muuta kuin joulukuuta odotellessa tässä näin, ja Sampsalta varmaan tuossa noin, kun tulee takaisin tänne kotimaakamaralle, niin viimeistään saa sitten vähän noita tarkempiakin tietoja itse arkkitehtuurista, niin pääsee pureutumaan niihin. Jep. Mutta enemmittä puhetta varmaan lopetellaan tähän. Aika lailla käytiin kaikki läpi, jos sulla ei tule jotain vielä mieleen. Ei, mulla tuu, kun ei tästä oikein mitään muuta, mitä ei ota sanottu jo, niin voisi sanoa enää. Jep. Ei muuta kuin kiitos kaikille katsojille sitten taas täältä Kisastudiosta tältä kertaa, ja palataan asiaan huomenna jotenkin Tekniikka-podcast noin kello 15.
Ja Jeps. näitä näyttistestejä sitten, kun Sampsa nämä Porin saa käsiin ja saa testit tulla, niin alkaa tulemaan. Jees, näin tehdään. Ei muuta kuin yöitä kaikille katsojille, yms. Jep, hyvää yötä kaikille ja moi moi.